Siis voi tässä on semmoinen 3 tuntia, kun lento lähtee Osloon. Ja mä sain äsken Lajiliiton pressalta puhelun, että Janne, se sun tilama kelkka, niin se ei ole tulos. Okei. Okay. Niin, että se ei ole tulos tonne Norjan reissulle, että se ei ehdi siihen. Ei, ku se ei ole tulos koskaan tänne. Okei. Okay. Näissä merkeissä. Kausi 23-24 käyntiin. Joo. Kato. Siis tää on oltava maailman kirein osa. Skeleton Suit, 2 kappaletta. Tunni! Mitä? Mä en ole ikinä tehnyt unboxausvideoa, mutta nyt mä ajattelin. Siis tää on ihan käsittämätöntä, että mä oon niinku tilattu kaikki mahdollinen, silleen tosi hyvin sajoi. Ja sit kaikki tulee niinku päivää ennen kuin lähdetään reissuun. Okei! Okay, okei! Okay. Morjes! Nice! Nice! Noni! Tän on niinku oltava ainakin Suomen, ehkä jopa maailman nopee asu. Ei tää niinku seksikäs oo, mutta tota... Oli hei sit pari muutakin lentokentällä. En mä tajun yhtään, että nyt on syysloma. Mut joo, ehdin hyvin ajois. Se on muuten fakta, että tosta turvatarkastukset kun menee ohitteen, niin ite on aina se, jolle vedetään tää ylimääräinen tarkastus, että laitetaan kumihanskaa käteen ja kokeillaan sillä lapulla, että onks räjähteitä vaiko ei. Mutta tässä nyt muutaman tunnin ajan on selvitellyt myös tätä kelkka-episodia, niin juttu alkaa valjeta. Eli siis on olemassa yksi tehdas, joka niitä valmistaa. Mä tilasin sieltä kelkan keväällä ja mä en tiennyt, että on joku tämmönen sääntö, että kansainvälinen lajiliitto saa veto-oikeudella ostaa sen itsellensä, jos sieltä tulee hyvä kelkka. Eli ne on tehnyt meille hyvä kelkka, mutta sitten liitto on sen ostanut, tää Phil. No, nyt sit kuitenkin selvisi, että ne haluaa omistaa sen, mutta me saadaan se käyttöön. Ei toki tähän Norjan reissulle vielä, mutta ehkä parin viikon päästä Itävaltaa. Tää kuulostaa jotenkin niinku tosi outo juttu, koska mulle tuli laskut jo ja se ensimmäinen eräkin, niin no nyt se on palautunut, mutta tota, vähän haiskahtaa. Tää on pieni laji ja juttuja tässä oppii, mutta joo. Nyt pitää selvitellä vaan, että millä me lasketaan sitten tää seuraava viikko, jos sitä pari kelkkaa ei kuitenkaan sinne tule. Voi tulla pitkä yö, kun huomenna alkaa laskut sit heti aamusta, niin saa nähdä. Mut nyt me lähettiin muut ja palattaan. Näin, kattokaa jengi mitä mä täältä löysin. Sohvi ja Tristan. Meillä on nyt semmonen tilanne, että Sohvi puhuu sekä suomea että englantia. Ja Tristan only speaks English. What is your feeling right now? Are you excited? Oh about... yeah, excited to get back on the ice and, you know, feel it again. How about Sohvi, your first time? It's my first time trying the sport and going to track, so I'm very excited. Me too. See you in Lillehammer. Syntisen pitkä reissu takana, niin kuin näkyy, niin tuolla ihan pimeätä ja ulkoa. Nyt jengi, sanokaas moi. Pietari, moi. Mr. President. Moi. Sitten täällä on suomenruotsalaista kauneutta, Walter Wikström, Manu, Orpana. And Mr. Tristan. Tää on tää vuosimallia 2021. Kiittomaa joka puhuttu. Nice. Mulla on vähän erilainen. Ottakaa kun näette huomenna minkälainen on semmonen koko vartalokortsu, mikä laitetaan Tristaninkaan päälle. Monetas meillä on aamulla ekat laskut? 7. Eli 6 radalle. Eikö tässä parempi mennä yöpuulle? Palataan huomenna mäessä. Huomenta. Kello on joku 5. Herranjumala. Tästä alkaa. Tervetuloa kuvan kauniiseen Lillehammeriin. Täällä on Härintuskin plussaa. Tässä näette Suomen maajoukkueen vaihtokopin. Ensimmäinen sessio takana. Voin kertoa, että ei ollut sit helpommasta päästä hypätä silleen yli 1.5 vuoden tauon jälkeen. Ihan kun niitä kilometrejä olisi muutenkaan paljon, mutta silti me ei saatu vielä oikein otettua
mitään kuvaa, kun oli niin pimeät, mutta katsotaan, että jos sitä siltä päivällä saadaan. Ja tää juttuhan menee siis sillä tavalla, että normaalisti päivässä on niin kuin tyyliin 4 laskua. Et meillä on nyt 2 aamulla ja 2 illalla, niin sit viksumat kertoo, tai tiesi kertoa, että se on ihan vaan sen takia, että fokus pysyy ja sit se on sen verran rankkaa niin kuin niskalle ja kropalle muutenkin, niin se on kaikista järkevintä. Saattaa olla silleen, että on niin kuin 3 kertaa aamulla, 3 kertaa illalla, mutta ne pysyy aika pienissä ne laskumäärät kuitenkin. Että tähän on totuttava. Pitää muistaa vaan ensi kerralla ottaa pleikkarimessi. Ei siinä auta muu. Okei, päivän toinen sessio alkamassa. Tässä on ukrainalaiset radalle ystävät meitä. 2 laskua. Katsotaan minkälaista hittiä tulee. Sinkkukelkat rivis. Ja sinkkukelkkailija. Still see you, yeah, you're not dropping too low here, so line looks pretty straight. You can stay with low, from lower start, you can even go later into the fourth. Täällä on alkamassa suksien hiominen. Täällä meillä on hiomismestari. Ja tätä sitten toistetaan 3 sarjoissa, noin tunti kerrallaan. Että tästä loppuilta menee, mä katon dartsia ja Krista hikoilee. Ja hyvin huomaa, että mulla ei ole tästä kokemusta, koska just tuntuu, että mun niin kuin ranteet alkaa heti menee. 2 kertaa vetänyt edes takaisin. Ja Tristanilla on vahva ote. You are like professional and I'm just... Okei, tervetuloa tänne unboxaus-sessioon. Katsotaan vähän, että minkälaista jälkeä jätti tämän päivän 4 laskua. No joo, hei, tällainen sit sieltä tuli. Voi olla, että huomenna tulee vähän väriä jo pintaan, mut tämmönen. Nice one. Tossa ehkä pikkasen. Jälleen yksi kaunis aamu. Sumuisessa Lillehammerissa. Ulkona on -2 astetta. Lillehammer, Olympia Park. Aamukymys. Tämmöisenä kunnon urheilufanaatikkona niin on pikkasen vaikea treenata, kun oikealla puolella treenaa Italian alppimaajoukkue. Sitten vasemmalla puolella on taas Norjan mäkihyppyjoukkue ja sitten jossain treenaa maastohiihtomaajoukkue. Ja itse katsoo sinne, mä tiedän ton. Ei se ole kuin vaan pakko näyttää pojille, että ne oikeat gladiaattorit tulee. Heti kun mä olin ottanut ton viime klipin, niin tuli joku, joka sanoi, ettei täällä saa kuvata, niin näitä maisemia kyllä voi näyttää. Täällä ollaan. Ja maailman cup mäessä chiikaa. Vielä ei ole lunta, mutta kyllä tää ihan nätti. Pistää hengästyt tänne. Toki maisemat myös, mutta myös portaat. Tänne oli ihan kiva matka. Tää on paskalla. Lainatakseni jaajoo. Toi sattuu ihan. Tai siis silleen, että mä tiedän jo nyt, että vaikka adrenaliinia on ihan sairaasti, niin siis tulee olemaan niin kipeä illalla. Hyvin se meni. Hyvin se meni kais. Okei. Ei muuta kuin eteenpäin! Hei, tuntuu hyvältä, mutta voi kertoa, että tää on ihan uusi. Ja täällä kun näkyy näitä hittejä, niin kyllä se taas varmaan aamulla tuntuu, mutta tää on jotenkin niin sairaasti. Teille illalla mä olin silleen, että tästä ei tuu niinku yhtään mitään, että mä lopetan tää. Ja nyt on silleen, että tekis mieli vaan laskee lisää ja lisää. Vaikka sattuu, mutta jotenkin tää, en mä tiedä. Pari kelkkaa vielä tullut ja nyt otetaan niinku laskui sisään tuolla sinkulla, niin noinhan ei todellakaan ole niinku meidän koko silleen, että muu tippuu hartiat koko ajan sieltä pois. Ja se on aika paha, että tossa silleen, kun sulla on melkein satku vauhtia ja sit sä tuut tuolta kulmasta pihalle ja sulta tippuu oikein olkapää sieltä pois, niin se automaattisesti paiskaa suoraan tuohon seinään päin. Mut pitää vähän katsoa, että mitä huomenna pystyisi tekemään. Pystyisikö vaihtaa jotenkin
asentoa, pystyisikö jopa laskemaan erilaisia kelkalla tai muuta, mutta hei, koko ajan parempaa ja parempaa. Jos joku asia on varmaa, niin se, että tatskat kyllä tarjoaa tota laji ihan itsessänsä. Ihan komea hiha. Hyvää huomenta, Lillehammer ja Suomi. Se on todennäköisesti paikka, missä näitä jälkimatskuja eniten katsotaan. Mä oli pakko tulla nyt tähän pihalle hetkeksi aikaa ihan vaan niinku käymään läpi, että missä me mennään. Mun tekis mieli itkeä, tekis mieli huutaa, tekis mieli tehdä vaikka mitä, mut sitten pitää vaan muistaa, että kun jutut ei oo itestä kiinni, niin, ja ite ei voi tehdä asialle yhtään mitään, niin sitten ei saa turhautua. Siis meillä piti olla tänään aamulla 6-9 aamutreenit, mutta peruttiin sen takia, koska meidän joukkueella ei oo tarpeeksi vouchereita. Ja mitä ne on, niin ne on semmosia lippuja, jolla pääsee laskeen mäkeen. Ja ei olisi mitään ongelmaa, jos niitä pystyisi ostamaan lisää. Mutta kun ne on semmosia, mitä tää kattojärjestö FIL, eli Federation International Luge, antaa tietyn määrän per maa. Ja nyt on käynyt ilmi, että ne on antanut Suomelle ekstra vähän niitä. Ja tämä tarkoittaa sitä, että meidän pitää karsia niistä omista laskuista, joka on tietenkin turhauttavaa, kun ollaan muutenkin valovuoden jäljessä muita maita, niin sitten se, että saadaan ihan törkeen vähän niitä, niin ei kiva. Et se on yllättänyt, että tuolla kansainvälisellä lajiliitolla on näin paljon valtaa. Et esimerkiksi se, että se meidän kelkka, että sen he pysty niin kuin viemään meiltä ja sitten pystyy viemään myös laskuja, niin tulee semmoinen fiilis, että mitä tässä nyt niin kuin voisi itse tehdä. Ja vastaus on se, että ei mitään, koska urheilija ei itsessään pysty tekemään ja sitten kaikki on niin kuin kiinni meidän lajiliiton johtajasta. Katsotaan, mitä hän pystyy sitten juoniin. Mutta tämä ei vaan lupaa niin kuin kauhean hyvää siihen, että loppukautta ajatellaan, että jos tässä kohtaa ensimmäisellä leirillä pitää alkaa jo rutistaa noista laskuista, niin no, let's see. Kun me ollaan tehty suunnitelmat tämän tulevaa vuotta varten, niin me ollaan katsottu tämmöisiä International Training Week -settejä, jotka on siis tämmöisiä kansainvälisiä leirejä, joissa jokainen maa pääsee laskemaan eri puolilla maailmaa. Ja ne on hirveän hyviä juttuja, varsinkin kun Suomella esimerkiksi ei ole omaa valmentajaa. Et sehän tästä tekee hirveän mielenkiintoista, että kaikilla muilla on, ei nyt tuhansia, mutta kymmeniä valmentajia, jotka kuvaa kaikki kurvit radiopuhelimella, kertoo miten kaikki on mennyt. Ja Suomella kun sellaista ei ole, niin on tommoset kansainväliset leirit on ihan äärimmäisen tärkeitä, koska siellä pääsee sitten saamaan ohjeistusta ja opastusta. Mutta nyt kun meillä ei ole niitä vouchereita, niin saa nähdä, päästäänkö me laskeen, koska mä en tiedä, pystyykö niitä edes rahalla ostamaan. Lisää stressitekijöitä vaan, kyllä mä uskon, että me selvitään, mutta siis ongelma tässä on se, että ne ei ole ainakaan toistaiseksi myöntänyt meille paikkaa heidän kanssansa, ja tähän tarkoittaa siis sitä, että me joudutaan ottaa omat majoitukset, omat lennot ja päästään harjoittelemaan niin aikoina kuin muut ei. Siis jos tää nyt menee sillä tavalla, että te ei päästä jotenkin siihen samaan ohjelmaan mitä muut, eli siis kustannukset tulee olemaan, ei nyt kymmenkertaiset, mutta jotain sinne päin. Ja toivotaan, että nyt sitä coachausta saadaan ja ennen kaikkea saadaan niitä laskuja alle. Et sekään ei kauhean itsestäänselvää ole. Tilanne on haastava, mutta mennään ilolla kohti sitä tavoitetta. Mutta ainakin maisemat on kivat, hei. Katsopa nyt näitä. Kyllä täällä kelpaa kävellä. Ja niin joo, piti sanoa myös siitä, että tossa eilen mäessä, niin mä en muista, oliko se tyyliin Itävallan joukkue kysy multa, että hei, että onks sulla niinku mitään suojia? Ja mä sanoin, että ei, onks teillä? Ja ne sanoi, että ei. Mut kyllä silloin kun me aloitettiin, niin meillä kaikilla oli niinku hartiasuojat, koska tuli sen verta paljon osumia seinää. Sit mä kävin ostamassa semmoset jalkapallosäärisuojat, jotka mä laitoin tohon. Ne on kyllä ehkä pikkasen liian isot, siis silleen, että kun toi kelkka, mikä mulla nyt on, niin mun hartiat ei mahdu siihen muutenkaan, niin sit se jotenkin pullahtaa vähän liikaa ulos. Mutta tulipahan vaan semmonen fiilis, että okei, niin totta kai. Joo, olisi ihan hyvä olla joku suojat, kun tietää se, että tossa alussa tulee niin paljon osumia. Mut toisaalta, kun mulla ei nyt muuten on noita tatuointeja, niin on se ihan reteetä, että saa sitten seinäosumista semmosia.
Tänään meillä on iltapäiväsessio 15.30. Tota, saadaan kuitenkin laskui tänään. Sitten silloin kun päästään tonne ränniin laskeen, niin sit niistä pitää ottaa kaikki ilo irti ja olla full focus siihen. Kyllä se tiedettiin, että ei ole helpoin laji, mutta mä jotenkin ajattelin, että se kaikista isoin vaikeus on siinä, että saa jotenkin itsensä roudattua sinne mäen päälle, mutta se alkaa olemaan tässä pikkuhiljaa se kaikista helpoin juttu. Mut mä menen nyt tonne sisälle ja päivittelen sit myöhemmin lisää, mut. Ja katsotaan, toivottavasti päästään tänään siihen tilanteeseen, että saadaan myös laitettua kameroita kiinni noihin kelkkoihin, niin sit sais ihan kunnon kontsaa siitäkin, että miltä se tuntuu olla mukana siinä kelkan kyydissä. Mä lähden nyt sitä räpeltään seuraavaksi. Okei, siis meillä jäädytettiin toi ränni just ennen meidän tuloa. Toi on ihan superliukas, joka tekee siitä ihan supervaarallisen näin kovilla nopeuksilla, jos ei oikein tasatarkkaan tiedä, mitä pitäisi tehdä. Itävaltalaisia ja sitten meidän ryhmä, niin siitä lopetti ekan laskun jälkeen muutamat sen takia, koska tuntuu siltä, että niinku krässää liian kovaa. Et, kautta, kyllä mä otan tuon seuraavan vielä, mutta tota, let's see. Täällä vähän hittii. Oh shit. Ja se mitä mä sanoin aikaisemmin videolla tänään, että Suomen joukkueella ei ole valmentaja, niin nämä on just semmoset hetket, milloin se korostuu. Et ei ole ketään kukaan sanomassa, että mitä pitäisi tehdä eri lailla. Ja nyt kun oikeasti alkaa olemaan aika vaaralliset olosuhteet, niin se on taas silleen 50-60, että kannattaako mennä hakkaan päätä tonne ränniin. Kyllä me lähdetään kokeilemaan vielä. Kautaan toivottavasti ei käy mitään. Mitä tässä tehdään? Tässä laitetaan shampoota tähän meidän pleksiin, ettei tää kuurru tuossa reissun aikana. Ja sitten tää pitää vaan tähän näin pyyhkiin. Ihan normaali shampoota. Et jos jollain jää ylimääräiseksi, niin saa lähettää. Nice! 2 seconds faster than yesterday! Mä herään aina muit sille puoli tuntia aikaisemmin. Alkaa näkyä nää aamuherätykset näistä. Täällä on mun puurokin leirinä. Ja tästä mä syön oikeastaan kaikki mun ruokki. No. Tuonne liivi. Se on tärkeä, koska siellä pidetään tätä visiiriä ennen lähtöä, ettei tää höyryynny. Nää kengät, nää on vähän jännä. Äsken kuuluteltiin, että tänään ei kannata sit osua seiniin, kun on sen verran röpelöistä, niin tota, luo ehkä pikkasen paineita. Että se on ollut silleen, että jälki on tällaista, niin mä en edes halua tietää, että minkälaista se olisi nyt, mutta joo, se ei virheille. Okei, okay, ladies and playboys, täällä on tota, nyt haastattelussa. What's your name? My name is Mela. Mela, and you're from Holland. Yeah, representing Netherlands. Netherlands. And is this true that you are the only one
from Netherlands. You're going to be the first guy ever in Olympic Games. That's the plan. That's the okay. plan. It's the same plan as mine. All right. So okay. how it goes? This is your first trip here. Yeah. Have you hit your shoulders and? Yeah, of legs? Course. Like that's part of the learning process. Like loose shoulders. Yeah. Okay. Especially on a rough track like this, I heard. Okay. How about your family? Is thinking that your journey is beginning and you try to be like first luge ever in Olympic Games? Are they like scaring? Firstly, they were like, oh, that's a fast sport. Okay. But yeah, they know like, yeah, I'm really rushing the adrenaline. My sport before was MMA, so it was not normal to get with blue marks and such get home. So they're like, yeah, it's gonna be fine. If he does what he likes, everybody is supporting me, so that's really nice. Okay, that's a little bit different backstory than mine because I'm so mommy's boy and I hate speed, but still I am here. So terkut äitille. So you can say greetings for your mother by in Holland language. Yes, hey, groetjes mama. Mulla on hyvä tämmönen jälki aina kypärästä. Samalla kun mä otan tässä tätä pukua pois, niin siis pakko sanoa, että tää oli mun elämän kaksi ensimmäistä rania, niin kuin täällä sanotaan, jossa mä en osannut kertaakaan seinää. Ja onhan tää aika helvetin nätti laji, kun ei satu. Toki jotain, mä en tiedä, että onks mä jotenkin niinku masokistinen tai sadistinen, että ei sekään haittaa, että osuu. Siinä hetkellä joo, mut sen jälkeen sit tulee vaan enemmän semmoista energiaa. Mut kyllä mä silti valitsen tän, ettei tarvi. Varsinkin kun noi sanoi just ennen meidän lähtöä, että okei, tänään on sitten muuten viikon kaikista röpylöistä seinää, niin kelpaa. Meillä on iltapäivän sessio 4:00 ja vai 5:00. Ja silloin tulee just jäädytys ennen meitä, niin iltapäivänä tulee olemaan ihan hemmetin liukas rata. Silloin mä toivon, että pysytään näissä minimivirheissä, niin voi olla, että saadaan uudet enkkanopeudet. Pistetään mitrot matalaks! Ja tässä näkyy, kuinka tätä jäädytetään. Tuommoisella paloletkulla vaan pistetään ja voit kuvitella, kun meidän aamusessiossa me laskettiin, oltikohan me päivän joku 10. ryhmä, niin se oli aika sohjoa jo. Ja nyt kun tää laitetaan minttiin, niin mä oon ensimmäinen, joka tuohon hyppää tuohon rinteeseen, niin tulee olemaan hauskaa. Nopeutta ainakin. Mikä aika korjaa, vai koittasin, ei se oo unohtumassa. Voi koittaa jaksaa. Paluu todellisuuteen. Siis, en mä tiedä. Jos ei pitäisi olla fokus seuraavassa laskussa, niin varmaan itkisi. Sattuu ihan ei voi suositella kellekään. Jotenkin kun nuo aikaisemmatkaan naarmut ei ole kerennyt parantua, niin on kiva ottaa siihen päälle lisää. Mut joo, vielä on yksi lasku tälle iltaan. Koitetaan ottaa takas siihen, mitä se oli aamulla. Se olisi kiva. Koitetaan kesyttää tuo jäädytetty takas. Toka lasku, tuttua kauraa, ei. Vähän samalta vasta kuin aamulla. Toki siellä on edelleenkin paljon semmosia juttuja, mitä pitäisi tehdä toisi. Ja se on tässä kaikista turhauttavinta, että muut maat jatkaa edelleenkin laskemista, mutta meidän on lopetettava tähän kahteen, koska meillä ei ole näitä mun kertomia vouchereita. Vaikka olisi menohaluja, vaikka haluaisi jopa käteisellä maksaa, että päästäkään meidän nyt uudestaan laskeen, niin se ei vaan onnistu. Eli tässä pitää oikeasti olla sille joka laskulle niin kuin täysin locked in ja katsoa kaikki videot läpitte ja ei niin kuin saa missata yhtään laskua semmoiseen opettelukäyttöön, koska meillä on ei edes niin kuin vielä vähemmän kuin puolet vähemmän mitä muilla. Mutta joo, huomenna vielä vikat ja onneksi ei tehnyt niin kipeä, että tämä toinen, niin on mahdollisuus laskea sitten vielä huomenna, ettei tarvitse pitää välipäivää. Siis mä oon niin ongelmissa. Täällä Norjassa on niinku 15 kertaa pidemmät nämä parkkipaikat ja silti menee vähän tälleen. Tässä on meidän lempikauppa Spaari. Jonnet ei muista, kun Suomessa olisi Spaari. Mutta Janne muistaa. Janne muistaa. Mä en tiedä, onko Suomessa tätä mango, funlightia ja tällaista, mut mä astin himaa. Koska me tehdään koko aika niitä omaa hiilihappovettä, niin toi on. Terkut kotiin.
Mä oon kohta tulos. Hirveen ikävä. Tältä näyttää pottapäät odottamassa laskua. 2 laskua jäljellä. Okei, first Tristan. Mitä sä odotat seuraavilta laskuilta? You put me under pressure, I don't know. Did you get it? No. So, okay, what do you expect from the next 2 runs? Hopefully some quick ice and good times and no walls. No walls? Mä toivon, että tulee puhtaita kuin laskuja. Se on mitä toivotaan. Ei kolise seinä. Okei, ei kolise. Hannah? Hopefully some quick ice and no walls. Viimeinenkin treenileirille tehty ja kyllä täällä oli aika paljon semmoisia juttuja, että olisi toivonut, että olisi joku toinen ollut kuvaamassa, koska siis sen maallista, en mä nyt voi sanoa, että tappelua, mutta väittelyä siitä, että kuulutaanko me seuraavalle International Training Weekille vai ei. Kyllä tässä on saanut taistella, mutta niin se vaan meni läpi. Eli me päästään kun päästään kiitavaltaa ja jotenkin tuntuu hullulta siis se, että me jotenkin ajateltiin, että se meidän, mun ja Tristanin aikatauluttaminen tulee olemaan kaikista isoin ongelma. Mut kaikista isoin ongelma onkin ollut siis kaikki asiat, mitkä ei johdu itsestä. Mut joo, on ollut kyllä siis melkoinen sirkus. Mä olin äsken salilla ja kaikki tää tämmönen somettaminen ja kuvaaminen on jäänyt ehkä vähän taka-alalle, mut mä uskon, että tässä leirien edetessä niin alkaa tulee luonnostaan ja luonnostaan se kuvaaminen ja uskaltaa ehkä jotain intensiivisempiäkin keskusteluita napata nauhalle. Ei vaan ehkä ei kannata enempää suututtaa noita Filin tyyppejä, koska musta tuntuu jotenkin, että ne on muutenkin jo Suomesta silleen että minkä takia te olette tommosia. Mut me halutaan tehdä se, että päästään olympialaisiin ja ehkä me ollaan vähän riasanakin, että me ollaan semmonen pikkumaa, jolla ei oo mitään lajihistoriaa ja me ei muka kuuluta tonne muiden kanssa, mutta kyllä me ollaan valmiit taistelemaan niin siitä omasta paikasta, että me voidaan muuttaa historiakirjoja ja päästä olympialaisiin. Kello on 3 yöllä. Me ollaan ajettu nyt pari tuntia ja kohta ollaan Oslon lentokentällä. Tanka taas täyteen, Skotti! Näin! Jos jotain tämän viikkoa taas opettanut, niin sen, että tässä lajissa ei oikein ikinä voi olla sata varma, että mitä tapahtuu seuraavaksi. Pätee tää sanonta ihan siellä radallakin, mutta toki sitten myös siinä, että mitä kaikkea tapahtuu siellä radan ulkopuolella. Mutta vaikka tää tekee ihan hyvää omalle luonnolle. Että ei kaikki voi mennä niin kuin on suunniteltu aina. Pitää vaan oppii vähän relaa ja jotenkin nyt tuntuu siltä, että puristaa mailaa ihan törkeä kovaa siis niin kuin kaikista suunnitelmista. Silleen, että okei, okay, että onks tää nyt tapahtumassa, eikö tää ole tapahtumassa? Pitää vaan antaa olla. Ja mennä. Se on myös aika tärkeä oppi tuossa, kun kelkkailee, niin pitää olla silleen rentona, muuten menee seiniin päin. Mutta veikkaan, että tähän on hyvä lopettaa tää Oslon lentokentältä perjantai-aamu, kello on 5.20. Tilaa kanava, jos haluat olla mukana menossa. Näin mulle on kerrottu, että pitää sanoa. Nähdään ensi videolla.